toistaiseksi. On varmaan aika kovat vuokrat. On hänen keskustassa, mutta se on Kristerin työsuhdeasunto. Joo. Kuule. Niin. Me muutetaan tässä ihan lähiaikoina niin Amerikkaan. Hä? Ketkä me? Minä ja Krister ja Paavokin haluaisi lähteä. Amerikkaan? Miksi helvetissä? Krister sai siirron sinne ja se halusi, että elää tässä. Oi jumala. Se on sellainen kansainvälinen tietoliikenne. Oli vittu mikä tahansa, mutta ei onnistu kyllä saatana! Mulla ei ole ihan paskahaile, vaikka sä ja se passipainu sitten hevon vittuun. Mutta Paavo ei lähde mihinkään helvetin Amerikkaan. Saatana ne tappaa siellä toisia keskellä kirkasta päivää ja vetää huumeita ja toisiaan perseeseen. Eihän siellä jumalauta edes kunnon ruokaa, jota helvetin hampurilaisia vaan ja Coca-Colaa. Pelkkää pullaa ja sokeri. Ei jumalauta! Nyt noin son kotkotukset menee liian pitkälle. Sano saatana sillä kuikallelle, että jos tää ei nyt lopu heti, niin mä lottaisin sitä turpaan. Kyllä vedä Kristeri tähän. Paavo nimenomaan haluaa itse lähteä. Ajattele nyt, mitkä mahdollisuudet sillekin. Oppis kunnolla kielen ja näkis välillä jotain muutakin. No mitä vikaa tässä nyt sitten on? Vielä nuori, sulla on koko elämä edessä. Ei tämmöistä mahdollisuutta voi jättää käyttöön.